Softcore Finnish Open 2012. First round match. Mr. Andrew Vaki Sokri, Egypt, against Henrik Mustonen, Finland. Marker, Heikki Ruotanen, referee, Jan Kukal. Ja tervetuloa live-striimin kuuntelijat jälleen linjoille. Mikki-yhteydet toimii. Olemme saaneet Heke Mustosen kentälle. Vastaanottaa egyptiläisen syötöstä 0-0. Heken peli on aina helpon näköistä pienellä liikkeellä hyvään asentoon. Nyt kuitenkin egyptiläinen saa crossilla ohitettua 1-0. Kiire on egyptiläisellä, Heke saa sekä rystyltä että kämmeneltä stopparin onnistumaan hyvin. Tunnustelee vaan peliä molemmilta puolilta. Lyönnit eivät ole yhtä tarkkoja kuin äskeisessä Olli Tuomisen pelissä, mutta tarkkailevaa peliä. Pelaajat eivät lähde hyökkäämään, vaikka pallo irtoaa seinästä. Ja hiirinikki Hekeltä. Tasan 1. Ja nyt egyptiläinen saa pallon liimattua seinään niin, että Heke ei saa edes pokalla palautettua. 2-1. Loistava stoppari Hekeltä ja sieltä tuleekin virhe lopissa. Tasoittaa 2-2. Heken peli on kyllä aina mukava katsella. Eleetöntä liikkumista. Ja eleettömästi lähtee myös räjähtävä tappolyönti, johon välttämättä vastustaja aina kerkeä mukaan.
Ja sieltä napsahtaa egyptiläisellä stopperi peltiin. Tasan 3. Sanottakoon tämän ottelunkin alussa, että Safkor Finnish Open tänä vuonna myös Mikkelin keskustaan Stella-kauppakeskukseen rakennetulla kokolasikentällä. Tämä on ensimmäinen kerta Suomen squash-historiassa, kun squash tuodaan pois niille tarkoitetuista halleista yleisön silmien eteen. Kauppakeskus Stella valmistunut viime marraskuussa ja lasikattonsa ansiosta on ulkonäöllisestikin loistava paikka pelata tämän kaltainen turnaus. Vuorotellen mennään pisteissä nytten 5-4. Edellisessä pelissä siis Olli Tuominen selvitti tiensä toiselle kierrokselle. Vaikka hävisi ensimmäisen erän, pystyi tiukkojen vaiheiden jälkeen hoitamaan 3 seuraavaa. Ja Jan Koukkal kaatui lukemin 3-1. Nyt Hekeltä hieno lyönti, johon egyptiläinen ei kerkeä. Stroke to Shokri, head out 8-6. Stoppereita molemmilta ja Eke pääsee lyömään kämmen takakulmaan. Nyt on egyptiläinen narussa. Ottaa yksi lyönti keskelle ja painopiste muuttuu piste egyptiläiselle. Harvinainen helppo virhe Hekeltä painostamatta pallo peltiin.
7-10, game ball. Sijoittamaton egyptiläinen on viemässä ensimmäistä erää. Heke puolestaan turnauksen nelos sijoitettu. Egyptiläisellä 3 erää palloa ja ottaa jo ensimmäinen erä 11-7. First game to Shockery 11-7. Ja näin ensimmäinen erä Shockerylle 11-7 ja siirtyy 1-0 johtoon. Tänäkin vuonna kisan päätukija Safkor. Muita tukijoita Suursavon osuuspankki, Mikkelin kaupunki, mainospuu Meltron, kauppakeskus Stella, Etelä-Savon työterveys, Aito Asunnot, Eulux, Kuoma ja Subway. And key infrastructure projects right around the globe. Management software for forestry companies, sawmills, and paper production in Finland, Germany, and other parts of Europe. Surface coating technology, shielding solutions, and flexible circuits for smart cards and mobile phones at our factories in Finland, in Hungary, and in China. Vital anti-corrosive surface protection technology for refineries, bridges, ports, mining operations, and a particularly famous cultural landmark in Australia. At Savcor, we're proud of the high quality of our products, our advanced technology, but we're above all else a service company. We're committed. Second game, Shockery leads one game to love, love all. Vähän kyseenalainen LED-tuomio. Heke sai hyvin siirtyä pelaan takakulmaan ja pitkä matka oli egyptiläisellä. Nyt kuitenkin pelataan LED. Ja Heke painostaa egyptiläisen virheeseen 2-1. Ja kova mälli kämmen etukulmaan. Ei ollut tarkka, mutta tarpeeksi napakka. Head out, 2-3. Score
Tasapisteissä edetään. Peli on aika lailla erilaista kuin äsken Olli Tuomisen pelissä. Tässä pelissä tarkkaillaan ja hyökätään sitten salaman nopeasti. Ollin pelissä rakentaminen ja hyökkäys olivat enemmän päällä koko ajan. Jälleen piste Mustoselle 4-3. Varovaista peliä, kunnes Heke avaa pelin stopparilla. Nyt on egyptiläinen narussa. Ja sieltä. Hyvin yrittää hämätä etukulmaan, mutta lyökin ranteella nopeasti takakentälle ja egyptiläinen ei tuohon yllä. Nyt lähtee aavistamaan egyptiläinen, aavistaa oikein. Pääsee heti käsiksi Heken lyöntiin ja näin ollen Heken liian kiire. Stroke to Shokri. 5-6. Ja vaikka Heken lyönti tulee keskelle, egyptiläiseltä helppo virhe. Ja yleisö repeää. Molemmat painostivat pallossa Heke alkupallosta ja egyptiläinen lopussa, mutta piste Hekelle loistavalla lyönnillä. Jeslet 8-5.
Loistava stoppari Hekeltä ja egyptiläinen aavistaa stopparin, mutta sen jälkeen Heke liikkuu pallolle erittäin nopeasti ja tinttaa pallon rysty takakulmaan. Siinä oli hieman tuuriakin. Loppi suoraan nikkiin. Game ball. Ja erä Hekelle. Second game to Mustonen 11-7. Ja näin toinen erä Henrik Mustoselle 11-7 ja ottelu tasan 1-1. Tämän ottelun jälkeen vielä PSA kisaa yhden ottelun verran. Tuolloin näemme kentällä viime vuoden voittajan Stephen Kopincerin. Ja tuossa vieressä oleva Cafe Stella sulkeutuu puolelta eli 20 minuutin päästä. Vielä jos haluatte kahvia tai virvokkeita, muutama 10 minuuttia on aikaa käydä ostoksilla. Third game, one all, Mr. Mustonen to serve, love all. Down 1-0. Peliä molemmilta pelaajia, kumpikaan ei halua tätä peliä hävitä, mutta sitten Sokri lyö pallon tuonne kauppahallin katolle. Nähdään tippuuko vai jäikö ritilöihin kohta. Saattaa olla uuden pallon lämmittäminen edessä. Siellähän se on kauppahallin katolla ja peliin tulee pieni katkos. Tuo valkoinen mikä on tuolla. Tuntuisi kyllä. Joo.
And Paul came off the court. And now we are warming new one. Heke on saanut hyvin liikutettua egyptiläistä. Painon vaihto oli ensimmäisen erän jälkeen. Noniin. To all Mustonen to serve. Ja nikkiin laittaa egyptiläinen 3-2. Tätä palloa. Ja pienellä kosketuksella stoppari keskelle kenttää ja egyptiläinen tähän kerkeä. Idea rikasta peliä pelaa Heke, liikuttaa vastustajaa ympäri kenttää ja pitää yllättävillä lyöntivalinnoilla vastustajan hereillä. Nyt kuitenkin egyptiläinen onnistuu itsekin, tasoittaa pelin 4-4. Hyvän lyönnin Heke saa kämmelin ja sitten kämmen stoppari egyptiläinen narussa ja kolmannella jää todella kauas. Ja syvälle saa Heke upotettua viimeisen stopparin ja liian kiire tulee. Niin ja näin, oliko pallo väärin. Pallo tuomitaan oikeaksi. Syöttö Sokri. Rentoutuneelta näyttää Heke omassa pelissään, pystyy keskittymään täysillä.
pienet takaiskutkaan eivät vaikuta peliin, vaan uusia onnistumisia tulee kautta linjan. Tiukka pallo. Heke törmää egyptiläisen mailaan ja egyptiläinen pyytää lettiä. Tuomiota ei ole vielä tullut. Heke ei ymmärrä, miksi tuosta pitäisi letti antaa. Tuomio jees let. Six Hienosti saa Heke pallon syvälle takakulmaan. Egyptiläisen on vaikea hyökätä. Seven five. Hieno pikkustoppari Hekeltä, stoppari perään. Egyptiläinen kerkeä hakemaan. Saa pelistä kiinni. Heke pistää uuden ja itse antaisi lettiä tästä tilanteesta. 8-5. Ja perään egyptiläiseltä helppo virhe. Egyptiläinen joutuu aavistamaan. Tuossa ei tietenkään ollut montaa paikkaa mihin aavistaa, mutta puuskuttaa ja yrittää päästä hieman helpommalla. Heke tekee itse nöyrästi töitä. Vaikuttaa taktiselta puheenvuorolta. Egyptiläinen saa muutaman verran happea veettyä ennen kuin Heke tinttaa uuden lämärin. Taas aavistamalla menee helppoa reittiä yrittää egyptiläinen. Jalka painaa. Yeslet. 9-5. On egyptiläisen liike jo hidastunut. Vaikka tämä pallo egyptiläisille meneekin pikkuhiljaa, Heke alkaa riisumaan egyptiläistä aseista. Terävin terävyys egyptiläiseltä jo mennyt. Seven nine. Egyptiläinen tulee kahden pisteen päähän.
Sieltä helppo virhe. Heke pääsee koittamaan erää pallosta. Ja hieno ohitus rystypuolella. Third game, 11-7, Mustang lead, 2-1. Ja näin Heke siirtyy erissä 2-1 johtoon. Ja tuo kolmas erä 11-7. Tämän ottelun jälkeen vielä yksi peli pääsarjaa. Ja tuolla muun muassa viime vuoden voittaja Stephen Coppinger. Mikä se helvetti? Mitä käy varmistamassa tuo toinen? Ja hieno pikkuposti Hekeltä. Piste ja 1-2.
egyptiläinen on saanut erätaun aikana lisää puhtia liikkeeseen. Mutta jos Heke pystyy samanlaista vauhtia pitämään, niin kyllä se erään puolessa välissä rupeaa jo näkymään uudelleen. Sieltä hieno tappolyönti kämmen etukulmaan. 3-2. Ja nyt Heke kämmen etukulmaan stopparilla. Todella syvälle saa Heke menemään, mutta egyptiläinen kerkeää saamaan, mutta sen jälkeen poistumisessa haparoimista ja Hekelle stroke. Hieman matalaksi ja egyptiläisen palautus 5-3. Ja jälleen muutaman millin matala ja manaus alkaa. Rupeaako selkäranka katkeamaan? Tällä kertaa egyptiläinen onnistuu muutaman millin toiseen suuntaan ja pallo pysyy seinällä. 4-6. Pari kolme palloa on pelattunut nyt pelkästään etukentällä. Puolestaan Hekellä muutaman millin peltiin. Oliko tuossa pieni huuto tuomarille varmuuden vuoksi, ettei tuomari nähnyt tuota palloa vääräksi. Pallo tuomitaan oikein ja syötty Sokriin. Harmittavasti jälleen muutaman millin marginaalilla hekelyönti peltiin 8-6.
loistava linja aivan seinään ollen. Ja saa kuitenkin egyptiläinen väännettyä letiksi tuon pallon. Fyysinen pallo rysty etukulmassa. Vielä saa egyptiläinen haettua. Heke juoksuttaa. Ja tämä pallo on pakko tuntua egyptiläisen jaloissa. Heke on ollut niskan päälle jo 10 lyönnin ajan. Ja sinne jää. Rysty etukulmasta löytyy pallonmentävä reikä. Heke kaventaa pelin nytten 7-8 ja egyptiläinen puuskuttaa. Tiukka tuomio tuomareilta. Ei ollut Heken lyönti vanha. Ja syvälle saa Heke jäämään ja sitten alkaa purpatus tuosta pallosta, mikä oli 7 palloa sitten. Mahdoton sanoa, tuomari on päätöksensä tehnyt. Heke nöykyttelee, että tuo pallo oli oikein. Oliko sitten, että Pokala sai ennen maata, mutta tuomari ainakaan tuossa virhettä huomannut. 8-8. Kyllä selvästi näkee, että Heke on saanut hieman egyptiläisen liikettä riisuttua. Tässä erässä hän jaksaa kuitenkin enemmän kuin viime erän lopulla. Let ball at all. Ja karkea virhe. 20 senttiä oli Hekelle 9-8. Heke siis johtaa ottelua erin 2-1. Muutaman pallon päässä ottelun voitto. Nyt tarkasti. Pallo käy nikissä ja syvälle saa Heke tuon postin, mutta lopulta Sokri venyttää tuon vielä pahemmaksi stoppariksi, piste Sokrille. 9-0. Ja sieltä Hekel päättää lyödä vielä. Egyptiläinen huonossa asennossa. 10-9 match ball. Nyt on taas narussa egyptiläinen, mutta onko siinä kosketus? Mitä sanoo tuomari? No let head out 10-10. Player needs to win by 2 clear points. Thank you.
loistavat lyönnit molemmilta. Nykyinen päättää vaihtaa puolta. Aavistuksen niskan päällä tässä pallossa. Siellä tulee kova mälli egyptiläiseltä. Minimal kosketus. Aivan kiinni pallo sivuseinässä. Laadukas pallo. Hyvä posti egyptiläiseltä. Ja sinne saa. Pitkä pallon jälkeen Heke upottaa rysty takakulmaan. 11-10 match ball. Yhden lyönnin voittoa hakee egyptiläinen tuossa heti alussa. Heke painostaa. Ai, ja valitettavasti muutaman millin ali kämmen etukulmassa tilanne tasan 11. Aivan nuolen jälleen rysty sivuseinää, Heken linja. Egyptiläinen aavistaa, Heke saa pelistä kiinni. Puntit jälleen tasan. Tarkkaa peliä molemmilta ja hieman tuurilla Heken crossi, mikä edes ollut painostava lyönti, osuu hyvin nikkiin ja 12-11 ottelupallo. Mr. Sokri, 12-12. Tasainen pallo taas, kumpikaan ei lähde ratkaisemaan, mutta egyptiläinen lyö aivan kiinni sivuseinässä olevan pallon ja Heke ei saa edes pokalla tuota palautettua. Pallo peltiin, egyptiläinen johtaa 13-12. Eräpallo egyptiläiselle. Tiukka tuomio, naulet. Came to Mr. Sokri, 14-12.
Ja näin Sokri tasoittaa tilanteen 2-2 ja ottelun ratkaisemiseen tarvitaan tuo viides erä. Tämän ottelun jälkeen vielä yksi peli PSA ensimmäistä kierrosta Omar Abdel McQuid Egyptistä kohtaa toiseksi sijoitetun Stephen Coppingerin. Fifth game, games to all, Sokri to serve Laval. We have live streaming audience in over 20 countries. Thank you. Kentän puhdistusta hieman haiskahtaa jälleen taktiselle, taitaa Sokrilla hieman pumppu hakata, joten otetaan kentän aurausta muutama sekunti erätaukoa pidemmäksi. Ja sen jälkeen jatkuu peli 2-2, Sokri syöttää 0-0. Heke hieman narussa tuossa pallossa. Kaksi hyvin onnistunutta pikkupostia ja stoppari perään. Sokri 1-0. Loistava crossi, Henrik Mustonen. Sokri joutuu menemään todella syvälle rystyetukulmaan ja Heke käyttää tilanteen hyväkseen.
Sokri huomasi olevan hieman jäljessä tuossa pallossa. Lyö korkean lopin ja kiire jää pois, mutta Henrik aiheuttaa uuden kiireen ja todella hieno stoppari kämmen etukulmaan. Vähän hipaisee peltiin. Three one. Ja sieltä jälleen piste Mustonen. Fyysinen pallo rystyy etukulmassa. Tällä kertaa voittajana Sokri. Joka johtaa kuitenkin 5-2. Stoppari. Heke saa kuitenkin stopparin haettua. Pitkä pallo menossa. Peli rauhoittuu taas peruslinjalyönniksi. Kummalla irtoaa. Jeslet. Hieno lyönti. Rento ei ollut paljon voimaa, mutta tarkka. Hekin on viljellyt näitä 3 tai 4 ottelun aikana. Sokri on aina ollut ihan pihalla. Se on kuitenkin lyönti, mitä pelaajat eivät usein käytä. Löysä lyönti stopperina keskelle kenttää ja tuossa joutuu aika nopeasti reagoimaan ja jälleen kerran tulee sama lyönti. Ei kerkeä reagoimaan eteenpäin. Egyptiläinen Heke siirtyy 7-2 johtoon. Ottelun 5. erässä. Nyt on ottelun voitto lähellä. Loistavaa. Rysty Hekeltä stoppari perään ja jää liimaten kiinni seinään eikä Sokri saa palautettua edes pokalla. 8-2. Head out 3-8.
Tiukka tuomio, oliko pelti vai ei. Tuomio on julistettu 4-8. Ja hieno vartaloharhautus jälleen. Avoimesta asennosta rannekääntö kämen takakulmaan ja sieltä jo uusi virhe Sokrille. 10-4 match ball. Ja sieltä otteluvoitto Henrik Mustonen.